Mistä asti sä joudut ajamaan? Ei, mulla on Esan kyydissä. Aha. Melillä. Asut sä Esan luona? Joo, Esan luona. Melillä. Tuolla Loimaalla. Joo. Paljon sä olet kilometriä? Aikaa sata. Melillä. Mutta jos tänne tulee, joo. Täällä on. Katoit sä, katoit sä sen sitten sen näin? Joo. Valossa. Mä en viitsinyt katsoa. Mä oon lukenut sen kirjan. Mä en mitenkään arvostanut sitä. Mä vein sen punaiseen ristiin. Ja, että mä oon lukenut. Oliko se just tää, että Volga virtaa taas Moskvaan? Joo. Se oli semmoista fragmenteista koottu koostu. Joo, kyllä mä tiedän tietenkin. Se oli peräti 4 kuukautta. Joo. Sitten sieltä meni Ateenaan. Joo. Mutta ei semmoista sinä Venäjää, koska se ollut mitään mielenkiintoista. Hän jo tuli nyt. Mä olen lukenut sen panon rajalla kirjan tässä. Ai jaha, just se. Se kolmannen valtakunnan vieraana ja ristiä, hakaristiä, lähteä loitsu, ne on mielenkiintoisia. Itse asiassa nämä olen koulupoikana. Joo, muistan, että kerran sulla olisi varmaan koskaan tullut, koska se on niitä edeltävältä ajalta 80-luvulta. Thank you.
Kerros alkaa, niin mä muistuttaisin sunnuntain aikataulusta. Kaksi seikkaa, jotka on otettava huomioon, nimittäin kierros alkaa sunnuntain aikaa kello 11. Ja se sunnuntain aika on meidän normaaliaikaa, eli kesäaika on päättynyt. Siihen väliseen yöhön kuuluu yksi ylimääräinen tunti. Eli aina vaan kukaan myöhästyy. I'd like to remind you about the schedule on Sunday last round. The games begin at 11 o'clock, normal time. And during the night, the daylight saving time ends. So you have an extra hour during the night. Round 7, please start the clock, show what's our calendar.